totta kai se maksujärjestelmä maksaa, se rinnakkainen maksujärjestelmä tai varalla oleva, mutta tuota, no niin, vahingon sattuessa ne seuraukset, jolle meillä ole sellaista, että jos tässä nyt yhtäkkiä käy niin, että tuo euro tuosta niin hajoaa yksinkertaisesti oman mahdottomuutensa. Tässä on aineksia taas jälleen kerran siihen. Siihen oli 2012, oltiin hyvin, hyvin lähellä. Tervetuloa tänne neuvottelijat kanavalle. Minä olen Sami Miettinen, neuvottelija. Ja tässä ajattelin nyt puhua tämmöisestä yhteisöllisyydestä, jolla on niin edellisen eurokriisin aikana yritetty ratkaisemaan niitä systeemiongelmia ja miten tämä tilanne poikkeaa ja toisaalta on samanlainen kuin 2008 ja erityisesti sitten 2010-2012, kun tämä edellinen jättikriisi muuttui eurokriisiksi. Mulla on vieraana Henri Alakylä, joka on toimittaja Turusta täällä Uudenmaan blokeidien ulkopuolella vapaassa Suomessa. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Kiitos paljon. Ja Henri, me tutustuttiin tämmöisessä, se oli itse asiassa tämmöinen Niklas Herlin oli tehnyt yhden kulttuuriteon, eli hänhän on esimerkiksi Teoskustantamon omistaja ollut, hän on ikävä kyllä kuollut, mutta hän myös osti Uuden Suomen, joka oli yksi valtalehdistä aikoinaan. Ja Uusi Suomi sitten toimi tavallaan virtuaalilehtenä ja tämän eurokriisin aikana, ja se löi semmoisen hienon niin kuin yhteisön puheenvuoro, ja siellä tehtiin blogeja, ja me tavallaan taloustieteilijät ja harrastelijataloustieteilijät niin kuin luotiin paljon tämmöisiä niin kuin blokauksia, ja siellä pystyi omalla naamalla ja uskottavuudella kommentoida toisten sanomisia, ja me tutustuttiin siellä virtuaalisesti, ja mulle jäi vaan mieleen, että siellä oli erityisesti sinä, ja sitten osittain tämä Tuomas Malinen, ja sitten Juhani Huopainen, jotka tavallaan oli lähellä sitä mun ajattelua ja kirjoitti mun mielestä niin kuin fiksusti. Olin monesti eri mieltä, mutta sitten tuli vaan hyviä keskusteluja. Niin voitaisiin ensin vähän muistella tätä, että minkälainen tämä puheenaiheyhteisö oli ja mitä sä siellä itse kirjoittelit. Joo, siis no itse asiassa mulla... Puheenvuoro. Joo, puheenvuoro, joo. Mun kannattaisi varmaan niin kun aloittaa niin kun, ensimmäinen eurokriisi 90-luvun alussa. Mä en tiennyt taloudesta mitään, mä en tiennyt politiikasta mitään, mä inhosin molempia. Ja nyt mä olen toimituksessa niin kun, käsittelen niin kun, taloutta ja politiikkaa, että pitkä matka on tultu. Mutta mikä siitä jäi niin kun muistiin oli se inhimillinen tragedia, että mentiin niin kun tosi pohjalla ja nyt todennäköisesti mennään niin kun vielä enemmän. Ja mun kiinnostus talouteen heräsi 2006, kun yksi mun hyvä ystäväni heitti sellaisella kuin ICQ viestillä, että nyt näyttää noin Jenkkien asuntomarkkinat niin kuin aika levottomilta, ja mä olin vaan siinä, että ajaa, no mitä sitten? Hän sanoi, että nyt taitaa rysähtää. Ja katastrofeista kiinnostuneena lähdin sitten niin tutkimaan, että mikä tämä homma on, ja tosiaan pohjataidot olivat aivan nolla, mutta netissä on niin paljon, siellä on IMF, siellä on tämä keskuspankki, tämä BIS, Bank for International Settlements, niin, ja kaikki tällaiset, sieltä löytyy, siellä on EKP, siellä on Federal Reservin, siellä on niin kuin kaikki, niin kuin saatavilla, virallinen tieto, ja järjettömästi, ihan ilmaistakin uutisvirtaa, ja niillä sitten lähdin noin aivan nollatasolta, ja mun mielestä se on ollut yksi oppimatka, mikä tämä puheenvuoro oli, että mä opin niin kuin itse samalla niin kuin asioista paljon paremmin, kun mä kirjoitin niistä asioista. Joo. Se alkoi just jotain tyyliin 2010, ja ensimmäiset kirjoitukseni taisi koskea sitä, että miten Islannissa hoidettiin tämä pankkikriisi, ja sitten
aika nopeasti tultiin siihen, mitä täällä euroalueella, kun sitä kriisiä ei hoideta ja mitkä seuraukset tällaisella on. Ja näissä merkeissä me varmaan silloin törmättiin, no niin kuin, ei nyt vielä kasvokkain, mutta myöhemmin kyllä. Joo, ja itse asiassa voidaan sitä kasvokkain kohtaamistakin sitten. Siitä oli aika jännä, että muodostui tällainen virtuaalipersona meidän välillä. Ja kasvokkain me varmaan kohdattiin, mä sitten siitä ajattelin, että tälle on nyt pakko tehdä jotain, että tämä tulee vielä uudestaan. Ja jes, olin oikeassa. Niin, perustettiin sitten tämmöinen, itse asiassa Vesa Kanniainen oli siinä kokoava voima. Hän kirjoitti Helsingin Sanomiin tämmöisen mun mielestä hyvän mielipidekirjoituksen, että tämä eurosysteemi näyttää epästabiililta, että mitä tälle voisi tehdä, että nyt kaikki fiksut mielipideet tarvitaan, niin mä kirjoitin siihen vastineen, ja mun vastine oli kaksi ratkaisuehdotusta. Yksi oli tämmöinen niin kuin pääoma-avainpohjainen QE, joka sitten itse asiassa toteutettiin just siinä muodossa, kun mä ehdotin silloin 2012, ja toinen oli sitten tämmöinen korivaluutta-pohjainen niin kuin EKU, korin niin kuin paluu, jota mä oon sitten tässä 10 vuotta rummuttanut ja on sen jopa niin kuin yhteen talouskilpailuukin sen mallin ehdottanut Wolfsonin kilpailuun. Mutta me taas tavattiin tämän tiimoissa, me kirjoitettiin Liberalle kaksi kirjaa, tämmöinen 12 taloustieteilijän, ne oli, muut oli lähinnä taloustieteen tohtoreita, mä oon siis vaan maisteri, niin kirja Euron tulevaisuus, Suomen vaihtoehdot, niin sä tulit sinne fyysisesti. Siellä oli Economicum-sali, itse asiassa kaksi salia oli ihan täynnä koko Suomen talouselämän kermaa, satoja ihmisiä, ja jouduttiin ylivuotosaliin pistämään niin kuin työeläkejärjestelmän toimitusjohtajat joutui menemään ylivuotosaliin, että se oli niin kuin todella iso tilaisuus. Siitä ei kirjoitettu ehkä mun mielestä niin paljon kuin mä olisin halunnut, mutta meillähän oli Nalle ja Lepomäki ja Tuomioja ja Sasi väittelemässä siellä, että oli yhteiskunnan sen aikainen kerma tavallaan. Että se oli kuitenkin mulle iso juttu. Ja sä olit siellä salissa ja mä muistan, että sä kysyit siellä kysymyksen myös rohkeasti. Joo, sain esittää yhden kysymyksen kyllä. Joo. Mihin en mielestäni kyllä saanut ihan selkeää vastausta, mutta mennään näillä. Joo. Tämä on aika tuttua juttua tähän niin kuin toimittajalta, kun esitetään päättäjille kysymyksiä, niin ne on aika sellaisia, eikä niin kuin mihinkään. Joo. Jos on nyt tätä korona-uutisointiakin, niin et mitä tehdään, niin aina se vastuu on jossain muualla, ja se on välillä se on THL ja välillä se on, että Finavialla oli jotain aivan järjetöntä. Joo. Mutta osittain se on, ei nämä on niinku vaikeita asioita, että siis niinku joo. Niin voitaisiin itse asiassa hypätä näihin vaikeisiin asioihin. Sulle on esitetty erittäin vaikeita kysymyksiä tuolta yhteisöstä, niin pääset nyt sitten itse olemaan nakkisuojassa. Piinapenkissä. Aloitetaan muutamalla. Mä oon ihaillut sun tietynlaista insinöörimäistä tapaa puhua euroista tällainen niin kuin tieteellisenä yksikköinä, että voitaisiin itse asiassa se laittaa tähän, koska jenkit käyttää hämäävästi miljardia ja biljoonaa eri tavalla kuin me, niin voitaisiin itse asiassa, kun nämä suvut tulee olemaan tähtitieteellisiä, niin selitäpä tämä sun eurosysteemisi. Joo, eli ihan samalla tavalla niin kuin joku pituuden yksikkö ja näitä muita, niin kuin, että meillä on kilometri ja niin edelleen, ja miksei meillä nyt sitten voisi olla vaikka kilo euro, 1000 euroa, mega euro, 1 000 000 euroa, giga euro, 1 000 000 000 euroa ja tera euro, 1 000 000 000 euroa. Joo, eli käytetäänpäs tätä, eli aloitetaan vaikka niistä tera euroista. Eli pienimmästä suurimpaan. Niin, eli puhutaan yksiköistä 1 000 000 000 000 euroa. Siis Suomen bruttokansantuote on noin 220 miljardia euroa, eli siis se ei pääse niin kuin lähellekään. Se pääsee viidesosaan tätä yksikköä. Niin, viidessä vuodessa tulee täyteen joo. Viidennen vuoden aikana, joo. Joo, eli EKP:n tase alkaa lähestyä semmoista 3 teraeuroa. Euroalueen bruttokansantuote on luokkaa 12 teraeuroa. Niiden pankkien taseiden yhteissumma on luokkaa 32 teraeuroa. Ja sitten valtion velat on niin kuin luokkaa lähellä sitä BKT:tä itse asiassa keskimäärin, mutta tietysti maakohtaiset varianssit on niin kuin suunnattomia.
Nyt tämä koronakriisi, COVID-19, aiheuttaa totaalisen bruttokansantuotteen niin kuin romahduksen niin kuin ainakin lähikuukausina, ja se näkyy vuositasollakin näissä, eli nämä suhteet tulee muuttumaan, mutta se aiheuttama aukko talouteen on niin giganttinen, ja se on tämmöinen sudden stop. Eli siis tämä edellinen eurokriisi mun mielestä oli tietyllä tavalla, vielä pystyttiin operoimaan niin kuin vaihtotaseella ja viennin niin kuin epätasapainolla, mutta nyt niin kuin joka ikinen niin kuin lokaalitalous on kiinni, että tämä on niin kuin äärimmäisen epäjatkuva tilanne. Ja nyt meillä on sitten sen lisäksi on vielä nämä tavallaan valumiset tämän niin kuin vaihtotaseen ja maksutaseen muuta. Kun näitä teräeuroja nyt sitten tarvitaan ja Jenkeissä, kun ne valtio omistaa oman keskuspankkinsa, joka on myös niin kuin oman valtionsa takaama, niin se on helpompaa, että sä voit niin kuin luoda siellä niin kuin molemmilla tasoilla teradollareita aika helposti. Euroalueella se ei onnistu, että me puhutaan näistä, niin kuin, otetaan vaikka EVM, siitä, on niin kuin, siitä toivotaan, että se olisi tavallaan tämmöinen niin kuin euroalueen valtioiden yhteinen niin kuin takauspotti, niin kuvailisi vähän, niin päästäänkö me sinne teräeuroon, niin kuin tällä, edes yhteen teräeuroon tällä EVM:llä? EVM:hän luotiin 2012 taisi olla. Tähän eurokriisiin ja se siitä tuli tämmöinen niin kuin manttelin perjä sitten tälle ERVV:lle, joka niin kuin pohjautui lainatakaukseen näin. Tämähän nyt mennään niin kuin, että pääomalla ja sitä viivutetaan niin kuin markkinoilta ja sillä saadaan 500 miljardia. Ja nyt siellä vapaata kanssaa, sitä on jouduttu vähän käyttämään tuolla, olisiko ollut espanjalaisten pankkien ja pikkasen Portugalinkin suuntaan, muistaakseni on mennyt 410 miljardia gigaeuroa on niin kuin jäljellä. Ja jos me nyt ajatellaan EU:ta ja Yhdysvaltoja, että ne on silleen suurin piirtein niin kuin samalla kinkeripiirillä, onko näin? Joo. Joo. Ja Yhdysvalloissa nyt painetaan läpi tämmöinen 2 teradollarin paketti. Että siellä on järjetön. Siellä on Federal Reserve tullut infinity, eli loputtomaan QE:hen elvytykseen ja ostetaan suurin piirtein kaikkea, mikä liikkuu. EKP on Euroopan puolella taas, ne on niin kuin, että 750 gigaeuroa ostetaan tavaraa. Ja sääntöjä ruvetaan ilmeisesti, niitä täytyy niin kuin muokata, koska muuten siitä osto-ohjelmasta niin siitä ei tule järkevää. Ja sitten toinen on tämä EVM, mikä tänne luotiin, niin eihän se riitä. Sitten meillä on kolmas, tämä Europankkien tämmöinen oma kriisirahasto, mihin he rupeavat itse puskemaan sitä rahaa, ja se tulee niin kuin olemaan se kapasiteetti sitä täynnä niin kuin useiden vuosien päästä, ja sekin on jotain niin kuin tyyliin 60 miljardia eli gigaeuroa. Eli että jos Yhdysvalloissa pumpataan niin kuin välittömästi 2000 miljardia ja meillä on täällä niin kuin kriisipankkien muskelit on niin kuin 60 miljardia ja tälleen näin, niin tämä ei lupaa hyvää. Tämä ei vaan niin kuin voi loppua hyvin. Joo. Mä en ole aivan varma, että tämä niin kuin täyspysähdys, mitä niin kuin ympäri planeetta ollaan tehty, niin tuommoinen 2000 miljardia, 2 teradollaria, niin se kuluu aika nopeasti loppuun. Tämä nyt on aivan tämmöinen peukalosääntö, mutta tuommoinen ylikarkeasti arvioituna, että jokainen aamu, kun me herätään tuolla ja katsellaan, että nyt ollaan jumissa, niin se on tuommoinen niin kuin 0,1% bruttokansantuotteesta. Kuukaudessa me saadaan 3% pudotus
Joo, ja mulla oli täällä vieraana tämä Tuomas Malinen, joka on ollut tämmöinen niin kuin tuhon profeetta, ja nyt hän olevan sitten oikeassa oleva tuhon profeetta, niin hän no, heitti tämmöisen... Joo, hän itse heitti... asiassa... Niin, kerro. Itse asiassa täytyy sanoa näin, että Malinenhan on niin kuin pitkään aikaan ollut niin kuin kertonut sitä, että me ollaan niin kuin yhden tönäyksen päästä niin kuin järjettömästä kriisistä. Et me voidaan niin kuin leikkiä ja kuvitella, että keskuspankit tekee tätä. Ne ovat tehneet sitä 8-7 lossin tai tuon romahduksen jälkeen. Ne ovat tätä mentaliteettia on ajettu ja tämä on aivan umpihullu. Mutta edelleen Malisesta, niin täytyy nyt sanoa, että nyt hänenkin arviot niin kuin, näyttää niin kuin tässä valossa niin kuin kohtuullisen varovaisilta. Joo, eli hän on ennustanut koko luokkaa 30% BKT-romahdusta 2 vuoden aikana, siis tämä on niin kuin 2 viikon takainen ennuste, että kaikella, et se on, ja sehän niin kuin tylytettiin heti, että eihän tämä on niin kuin 10 kertaa liian ison, mutta olet oikeassa, nyt nämä on muuttunut ihan niin kuin maailman suurimmat investointipankit puhuu niin kuin vähintäänkin tuon luokan niin kuin tuhosta, mahdollisesti jopa tänä vuonna. No, joo, kyllä. Et jos me nyt mennään niin kuin tällä mentaliteetilla, että kaikki on about kiinni niin kuin ympäri planeettaa, niin vuoden loppuun mennessä niin se on about 30%. Mm. Ja se tulee, niin kuin, no sitä nyt voi... Niin kuin, moni niin kuin miettii, että no se nyt on vaan rahaa ja tolleen noin, mutta siellä on eläkevakuutusyhtiöt, kaikki tuota noin, niin että meidän niin kuin tämä siis tämmöinen yhteiskuntajärjestys on niin kuin, se on vaarassa tällaisen kanssa, että mä en usko, että me pystytään niin kuin vetämään koko loppuvuotta, että meillä tulee olemaan todella, todella, todella ankea hetki siinä kohtaa, kun me niin kuin ajattelin, että okei, meidän on pakko käynnistää taas tämä tuotanto, taas tämä talous, ja meillä ei ole rokotetta tähän virukseen, ja tässähän on, sitä en edes halua niin kuin ajatella, että jos sitä mutatoituu joku niin kuin vielä vihulaisempi versio, Joo. Joo, mutta tässä näillä korteilla mennään ja on tässä tietysti, siis taloushan adjustoituu, eli tuossa luin Hesaria, että Valion tuotannossa esimerkiksi tämmöiset niinku tukkukanavat, eli kuten ravintolat ja muut on niinku, ei enää osta tukkupakkauksia juuri ollenkaan, mutta se on sitten mennyt niinku täysmääräisesti kuluttajille, eli kuluttajat tavallaan ottaa sen kanavan itselleen, eli ruokahuollon ja näin poispäin, että kyllähän siis talous jonkin verran adjustoituu. Se on tietysti karua ihmisille, jotka on ollut siinä tukkukanavassa, koska niiden työpaikat tuhoutu totaalisesti ja niiden takana olevat yritykset. Eli siis on tästä niin kuin mahdollista nousta ja niin kuin saa, voi ajatella vaikka toista maailmansotaa, joka aiheutti samaa luokkaa olevan niin kuin tuhon varallisuuteen ja muuhun, niin sen jälkeen tuli niin kuin ennennäkemätön kasvun kausi, joka kesti siis käytännössä 30 vuotta. Ja Olen aivan optimistinen niin kuin siinä, että tämän jälkeen, niin kuin, nythän on niin kuin just tämmöisiä niin kuin etätöitä ja kaikkea. Mekin ollaan tämmöisessä niin kuin video, tämmöisessä etäneuvottelussa, me ei olla niin kuin fyysikkään, vaikka se olisi, totta kai se olisi niin kuin toivottavaa, että me pystyttäisiin olemaan. Mutta mä oon täällä uudella maalla, joka on nyt tämmöinen no-go zone, että helppo siellä Turussa huudella. Varsinaisessa Suomessa. joo, näin on. Joo, mutta siis tätä, pakko tässä on niin kuin ottaa toivon kipinä, mutta siis sitten tässä voidaan niin kuin toissakin maailmansodassa tai ensimmäisessä maailmansodassa, tässä mun ja Juhana Torkin kirjassa analysoitu ensimmäistä maailmansotaa ja Versaillesin rauhaa ja tavallaan, että kun Saksalle lyötiin niin kuin järjettömät reaalisotakorvaukset, niin se ajoi toiseen maailmansotaan sen systeemin, niin ihan samalla tavalla me voidaan luoda tämmöisiä niin kuin reaalisia niin kuin kiviriippoja näillä niin kuin terauden niin kuin velkasysteemeillä, jos me niin kuin ei niin kuin älytä, että tässä on niin kuin erittäin iso epäjatkuvuuskohta, jossa on niin kuin todella paljon merkitystä sillä, että miten nämä sopimukset juridistikin tehdään ja miten niitä sitten tavallaan tämän sota-ajan jälkeen tullaan niin kuin perimään. Eli siis mä itse nyt palataakseni tuohon EVM:ään, niin pidän sitä niin kuin äärimmäisen vaarallisena kanavassa sen vuoksi, koska tämmöinen niin kuin saksalainen juridismentaalinen kaikki eurot on maksettava takaisin
koulukunta voi oikeasti tämän kriisin jälkeen sanoa, että okei, nyt se maksetaan sitten suomalaistenkin veroista takaisin. Ja niin kuin tämmöisiin niin kuin ei pidä mennä muuta kuin äärimmäisen pakon alla. Sitten taas toisaalta meillä on niin kuin nyt systeeminen pankki Suomessa, eli me ei päästä ihan sitä eurojärjestelmän pankkituhoakaan karkuun, niin kuin me oltaisiin päästy niin kuin muutama vuosi sitten ihan vaan pesemällä kädet pois tästä eurojärjestelmästä, että voitaisiin palata ehkä tähän niin kuin eurojärjestelmän kohtaloon, eli siis yksi heikkouskohtahan on tämmöinen kuin Target 2, ja sitähän ei me siitä ollaan kirjoitettu enemmän kuin laki sallii, mutta sitähän ei tiedä, että se on tämmöinen niin kuin eurojärjestelmän maksujärjestelmä, jolla euromaiden väliset balanssit, maksutaseet niin kuin pidetään niin kuin liikkeellä. Tammikuun lukemat taitaa olla viimeinen, ei ole ollut ilmeisesti EKP:llä kiire sitä helmikuutakaan päivittää sinne, mutta Espanja oli mennyt tähän näin, niin kuin, sekä Espanja että Italia oli mennyt noin niin kuin puolen teraeuron negatiiviselle tasolle, ja Saksahan on ollut yli yhden teraeuron niin kuin plussalla, ja niin kuin Suomikin on ollut vähän plussalla. Mutta ne tulee olemaan niin kuin hyytäviä summia, jos edes niin kuin uskalletaan raportoida tässä näin, niin kuin mitä tässä tapahtuu, eli, ja mikä tarkoittaa, että pääomapako näistä maista tulee olemaan niin kuin todella kylmäävä. Se pääomapako näkyy sitten näissä talletuksissa, jotka on niin kuin ollut luokkaa 19 teräeuroa tällä euroalueella, ja että jos niin kuin ihmisellä on ollut vähänkään kykyä esimerkiksi siirtää Italiasta ja Espanjasta talletuksia, niin ne on se jo tehnyt, ja jotka sitä ei ole tehnyt, niin on aika suuressa vaarassa joutua pääomakontrollien niin kuin taakse. Ja tämä pääomakontrollit versus pääomien vapaa liikkuvuus, niin kyllä mä luulen, että tässä nyt kun on ihmisten vapaa liikkuvuus on jo uhrattu EU:n arvoista, niin eiköhän se pääoman vapaa liikkuvuuskin sieltä lähde pois. Mä osittain vähän niin kuin toivonkin sitä, koska jos niitä teräeuroja ei ole, niin miksi niitä sitten heitellä tämmöiseen niin kuin aika hyödyttömään asiaan kuin pääoman vapaa liikkuvuus? Joo. Siis Kreikkahan kävi jo noin teknisesti euroalueen ulkopuolella muutaman vuoden ajan ja näiden pääomakontrollien vuoksi. Me Italiassa se on sit on hurja. Espanja kävi jo lähellä. Siellä kriisivuosina 2009-2010 oli jo aika hurjaa, kun siellä niinku tää suuri fuusio, tää pankkia oli jo menossa niinku nurin ja näin niin se oli hyvin lähellä, että se olisi Espanjassa niin ollut tämä talletuspako niin aivan järjetön. Niin, ja tuollahan on ollut, niin kuin, että siellä on jossain niin kuin veneissä viety jotain niin kuin arvoesineitä, ostettu joku arvoesineen, sitä yritetty salakuljettaa purjeveneessä. Että kyllä ihmiset on kekseliäitä ja sen vuoksi nämä pääomakontrollit, ne vuotaa, mutta ne, jotka niitä noudattaa, niin ne niistä sitten loppujen lopuksi oikeasti niin kuin kärsii. Et kaikki fiksut on tehnyt peliliikkeet jo aikaisemmin, mutta suurtamassa tietysti aina halutaan niin kuin tyynytellä, että ei tässä mitään. Muistan vaikka inhosin ja vihasin politiikkaa ja taloutta, niin muistan tämän vedonlyönnin, että Suomen markkaa idevalvoidaan. Näin ei tule tapahtumaan. Se oli illalla lyötiin vetoa, olisiko joku A-studio tässä muussa kättä päällä, ja kun aamulla herättiin, niin jaha. Maailma muuttui. Totta kai meidän täytyy, niin että nämä keinot, mitä tässä niin kuin tulee, niin nämä voi olla sellaisia niin kuin aivan out of the box, mitä täällä tullaan niin kuin ehdottamaan. Mutta ilman muuta EVM on huono väline. Toiseksi sen rakennetta jouduttaisiin muuttamaan, koska siitähän sen mukana tulee tiukat talousehdot. Ja tämä on ollut yksi osa syy siihen, että minkä vuoksi euroalueella on vedetty 10 vuotta niin kuin aivan niin kuin säästöliäkillä. Et kun on pitänyt pitää vaan vyötä tiukalla. Ja hyvä siinä on tietysti se, että sitten se EKP voi sanoa, että ne rajattomat osto-ohjelmat, mutta
Mutta nyt näyttää vähän siltä, että EKP tekee sen joka tapauksessa. Joo, ja se voi olla itse asiassa järkevästä skenaario, että tätä itse asiassa kanssa kysyttiin, että onko tämmöiset unlimited koronabondit, niin kuin EKP:hän ja varmaan sitten osa poliitikosta haluaisi nyt luoda Eurofederaation niin kuin koronabondien varjolla, mutta jotenkin tuntuu, että se ei ole niin kuin mitenkään mahdollista, mikä on hyvä asia. Eli siis EKP vaan vetää omasta taseesta rajattomasti tätä valtionvelkoja. Se voisi olla itse asiassa, niin kuin, ja sitten vaan kun tämä kriisi on niin kuin hieman tasaantunut, niin sovitaan, että ne jää sitten sinne ikuisiksi ajoiksi. Se voi olla niin kuin yksi semmoinen semistabiili ratkaisu tässä niin kuin lohduttomassa tilanteessa. Mutta sitten tosiaan nyt, jos mä nyt vähän saan taas mainostaa tätä EKU-ratkaisua, niin mä näen nyt sen suuren hetken, koska tässä on esimerkiksi, meillä on tämmöisiä saastaisia seteleitä, niin kuin 1,2 teraeuroa käytössä euroalueella, ja ainakaan mä en tykkää koskea niihin, eikä kaupan kassakaan tykkää koskea niihin, että tämmöiset niin kuin etämaksut on niin kuin muutenkin ollut Suomessa leviämässä, siis meillä on tämmöisiä primitiivisiä maita kuin Saksa, jotka käyttää näitä saastaisia lappuja enemmän, mutta nythän niin kuin jenkkidemokraatit teki ehdotuksen, että niin kuin Fedin keskuspankkitilit pitäisi syöttää liikepankkijärjestelmän läpi kuluttajille, eli tässä ollaan niin kuin todella lähellä helikopterirahaa jenkeissä. Eurojärjestelmä ei ole tässäkään taas tehnyt oikein kunnon kotiläksyä, että Se ei voi. Se on lain vastaista. EU-lait ei anna sitä myöden, ja mä en usko, että voidaan niin paljon niin, noista EU-laista niin kuin joustaa tai olla luova, että pystytään vetämään tällainen. Et ei, se ei ole niin kuin mahdollista, ja totta kai se on, mut ei tällä hetkellä vielä. Et tarvitaan niin kuin niin. Mut mua hämmästyttää se, että nämä EU-lait on joskus niin kuin paalutettu kovalla työllä ja tuskalla tonne noin, ja nyt ne huomataan, että ei näin oikeasti ollakaan niin kuin ihan niin kuin järkevät lait, niin miksei sitä sitten voida niin kuin päivittää. Siinä on jotain semmoista niin kuin ihan semmoista niin kuin tabumaista hysteriaa, semmoista niin kuin joukkopsykoosia, mä en oikein osaa selittää. Joo, ne on... Huonot lait täytyy päivittää, eikö niin? Näin on, siinä on sitten mä muistan, kun EVM ja ERVV:tä tuotiin eduskuntaan, niin mäkin sain silloin nämä lakiehdotukset, ja mulla oli myös tämän, niin kuin, näiden niin kuin, rahoitusvakausvälineiden niin kuin juridiset ehdot, niin mä yritin kirjoitella siitä niin kuin, poliitikoille ja ministereille ja valtiovarainministereille tämmöisiä memoja, että niin kuin nämä takausvastuiden niin kuin pahimmat ehdotukset oli niin kuin ihan mielipuolisia. Että siellä oli tämmöisiä niin kuin ehdotuksia tehty, että nämä voisi ERVV:t ja EVM:t ottaa vaikka kaikki tappiot 20%, jolloin tätä voidaan niin kuin vivuttaa viisinkertaiseksi. Niin täällä on niin kuin jotain niin kuin juristeja kirjoittamassa näitä samoja lakeja uusiksi ja tuomassa niin kuin kansalliseen lainsäädäntöön niin kuin kiireellisenä nytkin. Ja tässä pitää olla nyt todella tarkkana, että niinku tämmöiset niinku turhat leverointi-ideat niinku vaan ammutaan alas mun mielestä. Mä sanoisin tuosta vielä, jatkan tästä EKU-kakkosesta, että jos ne pääomakontrollit nyt tulee, niin silloin on mahdollista palauttaa, meillähän on jokaisessa euromaassa oma kansallinen keskuspankki, niin sitten voidaan tavallaan, jos se sallitaan se niinku pääomakontrollien takana näiden niinku, maiden, euromaiden erilliset niin kuin hinnat ja erilliset niin kuin velkarakenteet, niin silloin tämä kansallinen keskuspankki voidaan palauttaa niin kuin kansalliseen kontrolliin, ja se pystyy luomaan niin kuin tätä likviditeettiä. Ja mun mielestä tässä on niin kuin erittäin korkea aika luoda esimerkiksi kansallinen maksujärjestelmän infrastruktuuri takaisin. Sitä on niin kuin ihan järjettömästi hidasteltu muutaman 10 miljoonan kulun vuoksi. Se on niin kuin ihan täysin käsittämätöntä ja täysin vastuutonta toimintaa ollut viimeiset vuodet. Tämä pitää nyt heti laittaa pystyyn, niin kuin riippumatta, mitä eurolle käy. Olen ihan samaa mieltä, että sitä on ehkä haluttu pitää niin kuin syrjässä, että se, ettei sitä niin kuin tulkittaisi tuolla niin kuin maailman toreilla, että jaha, nyt on Suomi on nyt eroamassa eurosta. Ei siis mun mielestä siis niin kuin varajärjestelmä täytyy aina olla. Et mä olen joskus aikana
työskennellyt laivalla, laivoissa niin kuin sähköasentajana, niin siellä jotkut tietyt kaapelit, ne vedetään kahdesta eri reittiä, että jos tulipalo polttaa yhdestä paikkaa, jotkut hälytysjärjestelmät ja muut, niin toista kaapeli pitkin kulkee. Tämä on aivan, tämä on todella vastuutonta ja aivan järjetöntä, koska tämä, niin kuin, okei, no sä voit varmaan itse avata niin kuin, ehkä paremmin, että mitä tämmöinen, niin kuin, mitä tämä maksujärjestelmä niin kuin käsittää, että ehkä se voi olla semmoinen, niin kuin, että se nyt on vain joku tommoinen sanahelinä tuossa noin, mutta niin, kerro ihmeessä, niin. Joo, eli siis meillähän on semmoinen systeemi, että meillä on näitä likaisia paperilappuja, eli euroseteleitä, ja niitä voi talletella tilille sitten, jolla ne muuttuu pankkitiliksi talletukseksi. Ja tämä pankkitalletushan on pankin, niin kuin liikepankin velkaa, jolla katsotaan niin kuin pankkijärjestelmä niin kuin rahoituksesta käytännössä puolet. Mutta silloin, kun niistä on syntynyt näistä paperilapuista, ne on laitettu pankkitilille, niin sitten näitä pankkitilisaldoja voi vaikka nyt sitten Nordea ja OP vaihtaa keskenään. Eli jos mulla on 1 000 euroa ollut OP:ssa ja mä maksan sulle 1 000 euroa, niin OP:n velka poistuu ja sulle tulee Nordean velkaa sitten sun niinku omistukseen, niinku Nordean taseeseen. Ja miten näitä on niinku setlattu, niin keskuspankki on sitten yön yli aina niinku vaatii sekä OP:ta että Nordeaa niinku pitämään sitten taseensa ojennuksessa, ja jos ei ole, niin ne joutuu sitten tavallaan ottamaan sen 1 000 euroa keskuspankkitalletuksena niin omaan taseeseensa. Eli jos ne ei pysty muusta rahoituksesta sitä hankkimaan sitä 1 000 euroa, niin sitä hoidetaan näin. No sitten tämä keskuspankkisaldo Suomen Pankissa sitten on setlattu tämmöisellä Target-kakkosella niin kuin kaikkien muiden euromaiden keskuspankkisaldoihin, ja siitä just tulee nämä niin kuin epäjatkuvuusliikkeet. Eli jos niin kuin italialainen pankkitilisaldo siirretään niin kuin Suomeen, niin silloin se Target-kakkonen hoitaa sen tasauksen. Ja se on rakennettu sillä tavoin niin kuin huonosti, että siinä ei ole minkäänlaista niin kuin katetta sille siirrolle. Että se on vaan niin kuin negatiivisia lukuja Italiassa ja positiivisia Suomessa. Ja mä itse asiassa täällä oli Suomessa vierailemassa Hans-Werner Sinni. Mä vein sen niin kuin illalliselle ton Vesa Kanniesen kanssa, niin juteltiin tästä hyvin pitkään. Ja hän tietysti oli sitä mieltä, että tämäkin on niin kuin ihan vastuuton ja pöliä systeemi. Että tämä on niin kuin tämmöistä niin kuin leikkirahaa, joka siirtyy katteettomana. Nyt tietysti voidaan ajatella, että se on ehkä saksalaisten moka, että mitä se on ottanut leikkirahaa vastaan ja sallinnut systeemin, että joka antaa olla niinku plussalla, mutta niinku tämä sama positiivinen saldo on ollut ainakin Suomessakin tähän asti, että se ei ole pelkästään niinku leikkirahaa Saksalle, se on myös meille. No nyt sitten, jos tehdään kansallinen niinku hyppy tähän, niin sitten meillä on aikaisemmin ollut tämmöinen niinku POP-järjestelmä, joka on niinku sallinut kansallisella tasolla nämä OP ja Nordean väliset siirrot, niin siitä on siirretty tähän niin kuin Target 2 siten, että niin kuin Nordean ja OP väliset siirrot tapahtuukin esimerkiksi Luxemburgin Target 2 -keskuksessa. Ja sitten on vaan ajateltu, että no, tämä on tätä modernia euroaikaa, että ei siinä tarvitse olla mitään niin kuin Suomessa olevaa tietokonesalia, joka hoitaa tämän homman niin kuin omalla tätä tietokoneella. Ja tämä on niin kuin ihan niin kuin täysin pöliä ajatus. Jotenkin on ajateltu, että tämä niin kuin ei millään tavalla riski, että se on meidän maan rajojen ulkopuolella tämä niin kuin pankkien välinen setlaus. Tämä nyt on niin kuin kuitenkin aika pienellä rahalla hoidettavissa, niin nyt kyllä, anteeksi voimasamainen, niin jumalauta se nyt kuntoon vaan niin kuin tällä viikolla. Mä en tiedä, selkeäskö tämä tästä. Tämä on niin kuin hyvin kompleksinen asia, mutta näin mä sen niin kuin ymmärrän. Joo, siis tämmöinen maksujärjestelmän varajärjestelmän ylläpito, niin eihän se, ei meidän kannata olla ilman sellaista, se on vähän samanlainen asia, kuinka moni suomalainen tuolla noin, että en mä ota kotivakuutusta, Alakon talo tai sitten jotain muuta, että maksaa sen jonkun, se maksaa, totta kai se vakuutus maksaa ja totta kai se maksujärjestelmä maksaa, se rinnakkainen maksujärjestelmä tai varalla oleva, mutta vahingon sattuessa niin ne seuraukset, jolle meillä ole sellaista, että jos tässä nyt yhtäkkiä käy niin, että tuo euro tuosta niinku hajoaa yksinkertaisesti oman mahdottomuutensa. Tässä on aineksia taas jälleen kerran siihen. Siihen oli 2012, oltiin hyvin hyvin lähellä ja EKP:n silloinen pääjohtaja Mario Draghi niin pelasti vielä tämän touhun, ja nyt on uusi kriisi päällä ja nyt
on vielä huonommin tilanteet. Nyt on maailma velkaantunut tämän ikielvyttävän rahapolitiikan vuoksi. Siellä on vielä suuremmat kuplat ja nyt tulee sitten samalla tämä virus tekee niin kuin sekä tuotanto että kysyntäsokin. Keskuspankki ei pysty niin kuin vastaamaan niin kuin molempiin, että se pystyy siihen niin kuin toiselta puolelta, että joo, kyllä täältä niin kuin rahaa löytyy, mutta jos tuotantopuolella on, että jos on menossa ja kukaan ei ole viljelemässä tomaatteja, jokainen istuu kotonaan ja yrittää olla, niin kuin, että ei saa tartuntaa, niin siellä kaupassa loppuu ne tomaatit. Joo, siitä hei muuten yksi mun kaveri, Ari Aaltonen, niin heitti vaan, että olisiko nyt sitten kuitenkin se hyperinflaation aika. Et siis mä oon aikaisemmin ollut sitä mieltä, että tämä on bullshittia, koska tämä niin aiheuttaa vaan deflatorisia shokkeja nämä niin kuin kriisit. Mut silloin oli ihan ollut deflatorisia. Niin, ja tavallaan siitäkin me keskusteltiin paljon, ja se tavallaan näyttää nyt vähän itse asiassa lapselliselta. Mä katsoin niitä meidän keskusteluja siitä, että voiko inflaatio nousta 2%, kun se itse asiassa tippui. Mutta nyt hän sanoi, että niin kuin just nämä välttämättömyyshyödykkeiden kysyntä saattaa iskeä niin kuin inflaatioon, koska niin kuin toisaalta ja sitten palkat ei pysy perässä, että se tulee olemaan aika karua inflaatiota, jos se on sitä. Hyperinflaatiohan eihän se silloin ole, jos tarjontaa on vaikka kuinka paljon, niin ei semmoista niin kuin pääse syntymään. Mutta sitten kun se tarjonta on, niin kuin se loppuu, niin siinä vaiheessa se on se korkeimman tarjouksen tehnyt niin kuin vie sen tuotteen. Ja sitten taas katsotaan, tämän käypähinta onkin tämä ja sitten se on ja nousee. Et se vaatii aina tämmöisen niin kuin tarjontashokin, viimeksi oli 70-luvulla, oli silloin tämä niin sanottu öljykriisi, kun yhtäkkiä tuli tällainen ajatus, että nyt tämä öljy loppuu. Että se tarjonta loppui ja moni valtio päätyi jopa stagflaatioon, että inflaatio nousi ihan hullun tavalla, mutta niin. Joo. Ja siinä itse asiassa nyt sitten voi olla, että aikaisemmin tämä on mennyt, kun tätä inflaatiota ei oikein sitäkään mitata järjellisesti, että meillä ei ole niin kuin tätä asset-luokka-inflaatiota mukana tässä kuluttaja-inflaatiossa, ja se on niin kuin laukannut, että niin kuin arvopaperia ja asuntoja ja velkojenkin hinnat on noussut. Niin nyt tässä on niin kuin ainakin yhdessä skenaarismaassa, että just nämä asset-inflaatio niin kuin menee niin kuin ropisemalla alas, niin kuin tässä on jo alkuvuonna tapahtunut, mutta sitten tässä niin kuin juridisesti tulee se tavallaan iso riski, että jätetäänkö se niinku velka niinku juridisesti kuitenkin paperilla niinku taakaksi, vaikka niinku nämä reaaliarvot asset-puolella on romahtanut. Tämä on nyt se niinku euroalueen isoin dilemma, että täällä on niinku paljon niinku juristityyppisesti ajattelevaa byrokraattia, joka niinku tajua tätä niinku liikettä yhtään ja mahdollisesti luo semmoisia niinku kiviriippoja, jotka niinku estää tämän niinku toisen maailmansodan jälkeisen niinku nousukauden. Eli nyt tässä on niin kuin hyvin tarkkana tämän juridiikan kanssa, että mitä tehdään. Ja mä sanoisin tuohon vielä, niin kuin, että sitten on tässä niin kuin likviditeettisokki niin kuin henkilökohtaisella tasolla, mikä on niin kuin täysin uutta. Että ihmisiltä loppuu rahat. Eli se pitää niin kuin tunkea sinne pankkitilille jotenkin sitä saldoa jollain käänteisellä verolla. Ja mun mielestä se niin kuin inhimillisen tapa olisi niin kuin tunkea se saldo sieltä keskuspankin taseesta sinne tilille. Ja nämäkin systeemit pitää mun mielestä niin kuin rakentaa kansallisella tasolla heti. Eli niitä ei nyt seteleitä tulla sieltä eurosysteemistä tunkeen meidän tileille. Eli ne hassataan näiden niin kuin velkatasojen niin kuin ylläpitämiseen niin kuin edellisessä kriisissä, ellei olla todella tarkkana. Joo, siis meillähän on Saksan ja Saksan perustuslaki tuomioistuin Karlsruhessa, niin sehän on se 2018 EU-tuomioistuin totesi, että joo, että kyllä nämä EKP:n osto-ohjelmat on ihan laillisia, koska täällä on tämmöinen, ei osteta minkään euromaan velkaa enemmän kuin kolmanneksen, mitä se on niin tuottanut. Koska tässähän tullaan sitten sellaiseen ongelmaan, että jos Italia joutuisi velkasaneeraukseen, kun? Ja EKP olisi niin kuin tommoinen niin kuin päävelkojana siellä, niin EKP joutuu ottamaan kantaa, että tuleeko tämmöistä niin kuin velkasarausta vai ei. Ja voi niin kuin hyvin kuvitella, että niin kuin, et jos niin kuin EKP sanoo, että ei lanttiakaan helpotusta, niin poliittinen kriisi on valmis,
jos se taas sanoo, että no okei, meni tämän kerran, niin Karlsruhessa nousee niin kuin meteli ja ihan syystä. EU-lait sanoo, että EKP, Euroopan keskuspankki, ei saa rahoittaa jäsenmaitaan. Mm-hmm. Ja tämä on rahoittamista, että jos ensin myönnetään laina ja sitten sanotaan, että joo, ei sun tarvitsekaan maksaa sitä takaisin. Pidä hyvä näissä. Joo, mutta tämä Saksahan on niinku poikkeuksellisesti samassa veneessä kuin muut, että ne on niinku aikaisemmin vetänyt 10% vaihtotaseen ylijäämään ja ollut vähän sillä, että heikot kuolkoon ympärillä, mutta tämä kotimainen shokki iskee sinne ja voi iskeä, niinku siellä on teollisuus kiinni myös sielläkin, että tätä, tietyllä tavalla tämä niinku kouluttaa Saksaa kyllä niinku kovalla kädellä tämä tilanne myös. Kyllä. Joo, mutta siis mun mielestä niinku järjellinen ratkaisu olisi jotenkin palauttaa niinku jonkinlainen kansallinen niinku päätösvalta siihen, että miten kansalaiset pidetään elossa, miten talous pidetään elossa, miten tämä korona hoidetaan. Ja siis mä en niinku oikein näe muuta tietä tässä kuin jonkinlaista niinku kansallisten keskuspankkien niinku vapauttamiset. Ja sitten ne aiheuttaa niinku mun mielestä väistämättä tämmöisen eriytymisen niinku paikallisrahojen eurojen hinnassa, joka sitten... Saanko nyt vielä kerran sanoa, niin kuin ratkaistaan tällä korieuromallilla, eli pidetään nämä, niin kuin sallitaan nämä niin kuin euromaiden eriytyvät maksujärjestelmät ihan vaan sen vuoksi, koska se paikalliskriisi pitää ratkaista paikallisesti, eikä jostain niin kuin Frankfurtin taseesta. Ja sitten kun näin on tehty, mikä on järkevää, niin sitten tehdään ne maiden väliset setlaukset, jotka on toisarvoinen niin kuin juttu tämmöisellä korieuromallilla, joka on niin kuin näiden euromaiden niin kuin pääomavaimella painotettujen niin kuin valuuttojen hintojen summa, jolla hoidetaan tämä niin kuin euromaiden välinen setlaus. Ja tässä on sitten se hyvä puoli, että kaikki nämä niin kuin teräeurojen sopimukset, niin kuin, jotka eivät ole maakohtaisesti eriytettyjä, niin niitä voidaan yhä niin kuin kunnioittaa jollain tasolla ja setlata. Eli siis tämä on niin kuin, suosittelen ihmisiä nyt googlaamaan tämmöisen EQ2-malliin, jota mä oon tässä nyt vuosikymmenen niin kuin pitänyt hyville hiljaisella liekille, ja kiitän muuten sitäkin, että säkin oot siitä jaksanut kirjoittaa muutamia artikkeleja. Olen kyllä, ja itse asiassa on ollut niin kuin surullista nähdä, että tuo finanssikriisin jälkeen, että se vähän niin kuin paljasti, että hetkinen, että täällä on niin kuin nämä europankkien taseet on niin kuin aivan niin kuin holtittomasti, että tuolla vedellä niin kuin saksalaiset pankit, ranskalaiset pankit maksaa jotain niin kuin kreikkalaisten niin kuin poskettomia eläkkeitä, ne maksaa jotain Irlannin ja Espanjan kämppien hintoja, tässä olisi niinku pitänyt niinku herätä, että okei, nyt saatiin taltutettu tätä kriisiä välittömästi aloittaa tämä eurojärjestelmää niinku purkaminen niinku neuvotellusti, hallitusti ja hakea kompromisseja. Me ollaan se on todella vaarallista, että jos se niin kuin tapahtuu silleen niin kuin naps, että se lähtee tosta niin kuin aivan holtittomasti leviämään, niin en tiedä. Joskus vanha maailman aikaa, niin Britanniahan lähetti sotalaivansa rannikolle tykkeinen ampumaan, että tänne joka ikinen shillingin, mikä olette velkaa, mutta ehkä se nyt enää tänä päivänä mene siihen, mutta on rahasta ennenkin sodittu, ja tämä ei ole kivaa. Joo, näin se on, ja siis pakko tämä nyt jotenkin niinku hallita, mutta pitäisi saada sitä niinku yleisymmärrystä nyt pois sieltä. Ja jos nyt palataan vähän muisteleen tätä euron tulevaisuus Suomen vaihtoehdot, jossa kuitenkin 12 niinku 11 fiksua taloustieteen tohtoria ja minä, niin pohtivat, että ne kannattaisiko tämän nyt niin kuin ehkä niin kuin miettiä skenaarioiden kautta, että miten tämä tulee menemään. Ja meillä oli siis siitä niin kuin tämä mun EQ2-malli, ja sitten oli nämä ihan niin kuin raakaskenaariot, että yksi euromaa lähtee pois kreikkatyyliin niin kuin sudden stoppina, ja sitten on tietysti tämä niin kuin euroliittovaltio, jota niin kuin on hyvä miettiä tässäkin, koska se nyt on ollut se tavallaan niin kuin jonkinlainen defaultti, että sitä kohti niin kuin marssitaan. Ja jos nyt kuitenkin on mahdollista, että tässä kampaviineri viikonloppuna päädytään sitten tekemään koronabondeja niin kuin muutamalla teräeurolla suoralla valtion takauksella päämaavaimella, niin se on täysin mahdollinen skenaario. Sitten me mennään pumpsista keikkaa niin kuin euroliittovaltioon niin kuin yhden viikonlopun päätöksellä. Niin
jos tämä nyt näin... Mä en usko tuota. Mä luulen oikeasti, tai siis mitä mä olen noita Saksan ja Hollannin suhtautumista, jopa Suomen, Itävallan suhtautumista koronabondeihin, niin kuin tämmöisen yhteisen velkaan, että sielläkin niin kuin ymmärretään, että tämä nyt on taas vain yksi veruke niin kuin heittää. Meillä on nyt Euroopan komissio kertoi, että velkaantukaa nyt niin paljon kuin sielun sietää, että nyt ei ole mitään niin kuin talouskurisäännöt ei ole voimassa, tämä on poikkeuksellinen tilanne, tämä täytyy ymmärtää, että hyvä näin, että antaa mennä, saatte tukea yrityksiänne, valtio saa tukea yrityksiä, mikä on ollut niin kuin suuressa mittakaavassa kiellettyä, koska se on niin kuin, se on tukiaisa, siis tällaista niin kuin epäterveyttä kilpailua. Mm. Joku saa rahaa ja pystyy tekemään huokeamalla ja lällällää. Nämä on jo voimassa, että antaa mennä. Se, mihin meillä on, niin kuin, just on joku EVM ja tämmöiset näin, niin ne ovat sitä varten sitten, että jos esimerkiksi Italia joutuu niin paljon pahasti velkautumaan, että markkinoilta lähtee niin kuin luotto siihen. Että sen lainakorot rupeaa niin kuin hipomaan pilviin, niin sitten sieltä saa sitä tukirahoitusta. Mutta Italiankin kohdalla kannattaa niin kuin muistaa, että siellä on toi tämänhetkinen Italian valtion velkapiikki huiniin siellä 2,3 teraa euroa vai 2,6, joo. Joo, okei, 2,6, että on menty jo. Eli tämä on tämä niin kuin kuudesosa siitä, että joo, mutta siis mun mielestä tämä on niinku flow-kysymys, että kaikki niinku taas tässäkin katsoo niinku toista derivaattaa liikaa, eli kysytään vaikka, että onko ne Italian korot niinku 1 vai 7 vai 3, ja sillä on toki niinku merkitystä, mutta se ei ole niinku mun mielestä se oleellinen muuttuja, että se flow on se juttu, että jos meillä on niinku 2,6 terää euroa velkaa, joka kiertää nyt vaikka sillä, että siitä nyt menee, niinku, sanotaan nyt vaikka joka 10 vuoden niinku maturiteetilla sitä uusitaan, että siellä tulee vaikka niinku luokkaa 300 miljardia niinku pitää anyway uudelleen rahoittaa joka vuosi. Ja sen päälle tulee sitten tämmöinen, niinku, sanotaanko nyt vaikka konservatiivisesti 500 miljardia euroa tulee niinku välitöntä koronalisärahoitusta. Niin pystyykö tämä Italian niin kuin valtiovelkojen myyntisysteemi, jota paikallinen valtiokonttori pyörittämään, niin kuin tekemään 800 miljardin niin kuin emission tässä tilanteessa? Löytyykö semmoista rahaa maailmasta, joka on juuri menettänyt niin kuin kymmeniä tuhansia miljardeja euroja varallisuutta? Eihän se varallisuus ole mihinkään sillä tavalla hävinnyt, okei joo. No siis on, finanssivarallisuus. Osakkeet on ottanut, mutta raha on mennyt, se on mennyt käteispuolelle ja jonkin verran kultaan. Sekin on ollut aika hämmästyttävä, että sekin on pudonnut, mutta että kuitenkin velkakirjoja on välillä on ollut myyty Yhdysvaltojen velkakirjoja ja välillä taas ostetaan ja et kyllähän se, mut käteisenähän on tai siis käteinen juurikin niin liikepankkitalletuksia, jotka on lähtenyt sieltä Italiasta käveleen. Mäkin vähättelin noin, että mä en niin näe, miten sä ajattelet, mutta Malisen kanssa keskustelin, että hän niin heti hyökkäsi mun kimpuun tuossa, että väitätkö sinä Sami, että ne niin kaikki, niin kuin, vaikka jos ottaa, että osakkeet on tippunut 25%, niin onko kaikki tämä varallisuus sun mielestä jotenkin niin merkityksetöntä ja sen katoaminen? Eikö se ole omaa pääomaa, joka on tukenut tätä niin velkakuppaa? Ja näin on, eli koska hän sanoi, että itse asiassa niin kuin monet nämä niin kuin equity-sijoituksetkin tai osakesijoituksetkin on niin kuin vivutettu, ja sen lisäksi velkakirjasijoitukset, kun on ollut niin matala se yield, niin on tavallaan tehty tämmöisiä vivutusketjuja, niin niiden tukena on ollut tämmöinen niin kuin horjuva equity-pääoma, jota on niin kuin tuettu tämmöisillä osakesalkuilla, niin kyllä se niin kuin on, aiheuttaa sielläkin likviditeettikriisin, eli nämä niin kuin, tavallaan se oman pääoman poistuminen on heti pois siitä systeemistä. Ja näin ollen ei nämä niinku pysty sitten, ja muutenkin, että kuka niinku ammattimainen sijoittaja laittaa nyt sen 800 miljardia sinne Italiaan, of all places. Ja niinku mä laittaisin niinku vaikka jenkkeihin, niin jenkkien bondeihin vaikka. Italiasta se on vissiin 10 vuodella, niin olisiko jotain 1,5%. Joo, mutta se ei ole se korkotuottoa. Mutta se ei ole se pääräisinen kriteeri, tämä on tämä flow, eli mä näen, että tässä on hyvin iso mahdollisuus, että Italia niinku epäonnistuu noustamaan sitä rahaa.
jos Italia onnistuu, niin epäonnistuu, niin epäonnistuuko Suomikin? Eli tavallaan tässä, niin kuin, ja sillä jos on niin, että tämä markkinamekanismi valtion velan luomisessa ei pysty vaikka Suomen velkaa niin kuin nostamaan 30 miljardia euroa tässä näin niin kuin tämän vuoden aikana, Sitten ainoa taho on jonkinlainen joko niin kuin keskitetty pontsi, niin kuin koronabondi, tai sitten mikä mun mielestä on järkevää, Suomen Pankin tase. Joo, ei ole oikeastaan niin kuin muita vaihtoehtoja, että EKP:n tasot tietysti abstraktilla tasolla, mutta siis se on, tämä on niin kuin kans hämäävää, koska Suomen Pankki on osa eurojärjestelmää, joka EKP tietyllä tavalla on se virtuaalikonttori euromaiden keskellä. Joo, mutta EKP:llä saattaa tulla tosissaan se ongelma, että jos se ostaa niin kuin liikaa jonkun jäsenmaan velkakirjoja, ja toiseksi sen täytyy pysyä tasapuolisena. Mm-hmm. Ei se voi lähteä sillä tavalla, että 750 miljardia, että vedetään tämä niin kuin pelkästään Espanjaan ja Italiaan. Mm-hmm. Ja meidän niin kuin suomalaistenkin niin kuin taseriskiksi tuonne noin makaamaan. Ja meitä niin kuin helpotetaan niin kuin ollenkaan. Mm-hmm. Niin ei se voi näin mennä. Et siitä pääoma-avaimen suhteellisuudestakin on jopa keskusteltu, näin mm-hmm. mä olen ymmärtänyt. Mutta kolmanneksen rajoituksen poisto on ehkä se myös se seuraavaksi. Mä luulen, että se on jo poistettu. Eli siis se on, niinku, ja, mutta sit, jos mennään tähän sitten, niin mietitään, jos tämä on niinku sota, toisen maailmansodan tyyppinen tilanne, niin yksi suosittu tämmöinen kuulijakysymys on, että olisiko se sitten sillä, että vedetään 100% valtion veloista niinku sekä kansallisten keskuspankkien että EKP:n taseeseen, sitten vedetään sille EKP:n niin kuin taseelle niin kuin vetoketju kiinni ja sovitaan, että never again, ja näitä ei sitten enää katella, ja ei sitten uusita tätä hommaa niin kuin muutama vuosisataa, kiitos. Eli tämä voisi olla yksi semmoinen niin kuin tapa hoitaa tämä homma niin kuin sillä lailla inhimillisellä. No, joo, siis tuommoinen niin kuin kertaluontoinen niin kuin tällainen järjetön armahdus, että nämä nyt on kaikki sovitettu ja lähdetään puhtaalta pöydältä. Mutta mä olen niin hyvin epäileväinen, kun katsotaan, että kun tätä keskuspankit ovat yksinkertaisesti täysin holtittomia. 87 crashin jälkeen on alkanut tämä tällainen Federal Reserve lähti tähän, mikä tämä oli tämä suhdanteiden, tai tämmöinen asymmetrinen lähtökohta tähän, että keskuspankki alkaa niin kuin tasoittaa niin kuin nousuja ja laskuja. Niin, tuplamandaatti, joo. Keskuspankki onnistui nousukaudella hemmetin hyvin siinä, mutta aina kun tuli laskukausi, niin totaali epäonnistuminen. Tämä on nyt nähty. 92 meillä oli, täällä meni nurin niin kuin paljon tavaraa, mutta se ei vielä niin kuin varsinaisesti liity siihen, mutta savings and loansit oli siitä eteenpäin mentiin, niin sitten tuli 87, sitten lähti tekemään tätä niin kuin aivan hölmöä hommaa. IT-kupla, mitä edelsi sitten tietysti nämä Aasian ja Meksikon dollarikriisit, tai heidän omat eurokriisit, ulkomaan valuutta-ongelmia ja IT-kuplan jälkeen on finanssikriisi, sitten oli eurokriisi, ja tässä on niin koko ajan ollut jo ennen koronakriisiä, tai tätä koronakriisiä, ennen oli jo nähtävissä, että talous alkaa niin painoa uudelleen pikkuhiljaa kohti taantumaa. Saksahan kävi jo hyvin lähellä taantumaa, ja Suomen BKT putosi jo viime vuoden niin viimeisellä kvartaalilla. Että kaikki ennusmerkit on ollut, että korona, mikä tämä nyt on, niin se on ajoituksen niin kuin ärsyttävä maailmanmestari, että se on niin kuin just osannut iskeä siihen niin kuin heikkoon aikaan, ja jos vielä mietitään, että maailmassa Kiina ja Italia, Kiina on niin kuin, Kiina on nykyään maailmanveturi niin kuin taloudessa, iskee sinne, ja sitten Italia, mikä on niin kuin valmiiksi niin kuin euroalueella Euroopassa se heikko lenkki, ja nyt Espanja, niin se on, ei tällaista, ei olisi kukaan osannut käsikirjoittaa, että todellakin tarvitaan
poikkeuksellisia valmiuksia ja tämmöinen niin kuin kansallisen maksujärjestelmän luominen tai uudelleen luominen on yksi ja täytyy olla rohkeutta ymmärtää, että tämä ei välttämättä pääty hyvin, että jos me näin jatketaan. Se on just näin. Mä sanoisin, että niin kuin et voidaan näihin niin kuin tunnelmiin kohta lopetella. Mä sanoisin, että kuitenkin, niin kuten toisesta maailmansodastakin, niin alkoi nousu, joka siis perustui siihen, että vaikka niin kuin varallisuudet ja velat oli tapissa, niin kuin ymmärrettiin kuitenkin, että niitä ei jätetty sitä seuraavan sukupolven niin kuin kannettavaksi. Että tässä on niin kuin kuitenkin mahdollisuus toimia oikein, estää ainakin osa ihmistä kuolemasta tähän koronaan ja sitten tämä talouden väistämätön niin kuin jäätävä romahdus, että sekin sitten jää mahdollisimman väliaikaiseksi. Siinä on todella tärkeää, että nämä niin kuin mahdollisesti jäykät rakenteet osataan ja uskalletaan myös niin kuin uudistaa. Olisiko sulla vielä kielen päällä joku muu teema tai vai säästetäänkö seuraavaan jaksoon? Jos me lopetellaan tässä, nyt on melkein kohta tunnin verran jo höpötelty, niin se, että kun tuolta tulee aina tuo sanoma, että kyllä tästä noustaan, niin noustaan kyllä, ja siellä on paljon tuottamattomia yrityksiä, jotka ovat olleet niin kuin tämän vastuuttoman keskuspankin rahapolitiikan siitä 87 lähtien niin uhreja, ja me kaikki kärsitään siitä, että meillä on kankeita, hitaita, tuottamattomia yrityksiä, että me väkisin pidetään hereillä, että sallitaan ne konkurssit ja annetaan uusien ideoiden ja tällaisten niin voittaa. Et totta kai se on tämmöiset konkurssit, ne ovat järjetön katastrofi, mutta en mä usko, että me pystytään tätä niin enää työntämään eteenpäin, että koitetaan muistaa, että pidetään mieli korkealla niin kaikesta huolimatta ja tämän jälkeen niin noustaan ja kunnolla. Aivan järjettömästi. Et nyt jos me hoidetaan tämä keskuspankkien sekoilut ja sen luomat zombifirmat ja kaikki muut, jos me ne saadaan niin kuntoon ja puhdistetaan systeemi. Euroopassahan nyt minulla rupeaa täällä ihmiset jo kirjoittelemaan, pysyisivät kotona, mutta on korona. ja tämä eurooppalainen pankkijärjestelmä, siis meidän Euroopan pääomamarkkinat ovat aivan niin kuin liiaksi pankkitiskien varassa. Et me tarvitaan on niin kuin ihan oikeasti velkakirjajuttuja. Ehkä olisi hyvä saada joku nimekäs, iso luottoluokittaja Eurooppaan, joka sitten pystyisi niin kuin luokittelemaan eurooppalaisia firmoja niin kuin järkevällä hinnalla. Et tällä hetkellä, että jos tuolta menee nyt joku pian konepaja, niin ei sen S&P ja tämmöiset, ne hinnoittelee ne niin järjettömän korkeaksi heidän. Totta kai he joutuu tekemään työtä siinä, kun he joutuu tutkimaan koko yrityksen niin kuin kirjanpidon ja nämä, että mitä täällä tapahtuu. Mutta että saataisiin niin tämmöiset niin luottoluokitukset, me saataisiin niin yritysvelkakirjoja, että meillä olisi aina niin kuin pankkien varassa, että pankitkin saisi kaatua, jos ne ovat tehneet huonosti. Ja osakeyhtiöitä tietysti, julkisia osakeyhtiöitä enemmän. Me saataisiin paljon tasapainoisempi kenttä ja toivottavasti me mennään siihen suuntaan. Joo. Parempaa kohti. Näin on pakko uskoa ja otetaan tämä nyt vakavasti ja sallitaan se myös se niin kuin kriittinen keskustelu ja optioiden vaihto, että se lisää kuitenkin jos sulla ei ole optioita, jos sulla ei ole vaihtoehtoja, sulla on vaan ehtoja. On yksi neuvotteluviisaus. Mut kiitoksia tästä. Mulla on ollut täällä neuvottelija Kanajavan vieraana toimittaja Henri Alakylä ja me ollaan keskusteltu tästä eurojärjestelmästä ja teraeuroista, jotka vaatii. Joka tapauksessa pitää jotenkin liikkua ja katsotaan sitten, kun pöly laskeutuu, niin minkälainen systeemi meillä on jäljellä. Kiitoksia vaan kaikille.
kuulijoille ja laittakaa kysymyksiä ja pistäkää tämä kanava tilaukseen. Joo. Savun hälvennettyä tarkastamme kytkennät, eikö se niin mennä? Juurikin näin. Joo, kiitoksia. Kiitos Sami. Moi. No niin, moi.